Viikon kutistuli taas terve. Vähäkästi julkaisin video heti uutta tuuttiin. Sairastomalla on aikaa tehdä erilaisia videoita. Aikaa yritän kuluttaa. Saikku kestää sen 4 viikkoa. Niin tässähän voi olla kuinka monta videota. On niitä kasetteja, mistä tein aikaisemman videon, niin niitä kasetteja on myös muutamia laittanut YouTubeen, mutta enemmän digimuotoon. Ja nyt ajattelin, että tuli tuollainen laatikollinen näitä mitaleita tuolla sängyn alla, että mä lasken ne ja sain tuohon numeron 220. Tässä on melkein kaikki mun mitalit, pokalit on sitten vielä erikseen. Tuolla hyllyn päällä on niitä, sitten niitä on varastossa. Viime kesänä vein kirpputorille jonkun 6 pyttyä muistaakseni. Parkanosta on tuonut tänne niitä vanhoja mitaleita, ne on niinku tämmösen nyt Parkanon urheilijoiden aikaisia. Voidaan vaikka niistä lähteä liikkeelle. Eli täällä on Satakunnan yleisurheilun piirimestaruusmitalit, on 26 kappaletta. Tänne taakse on laittanut useampia näitä, tässä vaikka piirimestaruusmaasot 6 kilometriä 2006 vuonna, niin useampi on laittanut sitten tänne niin kuin jotakin tekstiä. Eri harvinaisuuksia sitten on tuossa oli Parkanon urheilijoiden yksi oma mitali. Sitten on tämä Keski-Suomen yleisurheilu. Niitä on taas tässä. Niitä on 11 kappaletta Keski-Suomen yleisurheilun. Noi tämmöisissä muovitaskuissa, niin nämä piirimestaruusmitalit, niitä ei oikeastaan enää edes tarvita jakaa. EM-mitaleita. Myöhemminhän tuli sitten nämä aluemestaruuskisat tuli hetkeksi aikaa ja niistäkin mulla oli ihan kaksi mitalia vaan alue. No tässä oli Seinäjoella, se oli Etelä-Pohjanmaan kanssa, niin täällä on sitten Epun mitali 2018 vuodelta. Käytiin 5 000 niin Siakon kanssa juoksemassa ennen Kalevan kisoja. Mutta, joo, tässä on sitten tämä Parkanon mestaruus kisoissa. Siellä juoksin 96, niin 800 metriä aikaa 2.17.00, että siitä lähdettiin suureen liikkeelle vuoden harjoittelun jälkeen. Täällä on niin kuin näitä piirimestaruusmitaleita. Ihan ensimmäisiä muun muassa tuolla on 97 vuonna Vammalassa nuorten eliittikisoissa 2006. Eikö vuosi siitä meni jo 2006, toi 800 metriä. Mutta nämä on näitä piirimestaruusmitaleita. Tämä on niin Satakunta, sitten tämä on Keski-Suomi. Täällä yksi joukossa oli myös taskussa tämmöinen harvinaisempi armeija ajan niin, siellä on tykistöprikaatin maastojuoksumestaruuskilpailun ykkösiä vuodelta 1998. Tännekin voisi jotakin laittaa aikaa tai matkaa tai jotakin tänne taskuun ihan itseä varten vaan. Mutta tässä on Keski-Suomen piirimestaruuskisat. Niitä jätti tämmöisissä muovitaskuissa. SM-mitaleita mulla on tuossa, olikaan 16 kappaletta. On niin kuin näissä pienissä taskuissa ja sitten näissä vähän isommissa. Ja sitten on yksi yksittäinen tämmöinen, joka ei ollut laatikossa ollenkaan. Tämä on Kalevan kisojen 10 2008 HP-mitali. Näistä oli moni, oli joukkuemitaleita. On niin kuin näissä viesteistä on, taitaa olla 3 pronssia. Sitten SM-maastoista taitaa olla se 3 kappaletta. Sitten henkilökohtaisia tosiaan maratonilta kulta, hopea ja pronssi. Sitten on puolimaratonilta 2 kappaletta ja siinä taitaa sitten olla maastomitaleista, ne on vielä tämmöisiin isoihin rasioihin laitettu. Viikon porukalla niitä on tullut aika monta myös juostua. Sitten tässä on tätä niin kuin epämääräistä nauhoja on. On aika monista ottanut niitä nauhoja irti. Tuossa on Helsinki Half Marathonin uuden mitali. Uusia mitaleita on ihan tässä itse asiassa enempikin. Keuruun syyshölkän, se on vähän mennyt jo rikki.
puinen mitali. Sitten on Teuva 97 S-maantie, puinen mitali. Heikkilän perähyökkä, siinä oikein kaarnat vielä tallella. Sitten Keurulla on aikaisemminkin syysvelkässä yömaratonilla puinen Töllin taival petäjävedeltä. Niin näitä puisiakin jonkin verran tota on niin kuin mitaleina osallistumitoleina niin kuin jaettu. Nykyään on vähän trendinä, että ei välttämättä edes osallistuja tai mitään mitaleita jaeta. Että ehkä semmoinen vähenevä, katoava perinne jossakin määrin. Erikoisuus oli Raumalla tämmöinen kivinen S-maantieveteraani 2018. Tämmöinen, missä pytyissähän on tämmöinen kivilaatta tosiaan perinteisesti ollut jalustana. Mutta tässä on tätä sekalaista. Nauhoja on jonkin verran on jättänyt näihin maratonmitaleihin. Täällä on tätä Berliiniä, Tukholmaa, Frankfurtia kaksi kappaletta. Otin tuosta kuvaankin, niin voin tähän laittaa. Siinä on Suomi-Ruotsin maattelu, ECC-maasto, sitten tämmöistä vähän erikoisempaa mitalia, kivemman näköistä. Tuo on ihan tämä yksi ehkä hienoimmista. Jollakin tavalla tämä Tallinnan puolimaratonin 2012 semmoinen osallistujamitali. Tämä on kyllä aika reteen näköinen tämä näin. Sitten on niin näitä tavallisempia, eikä täällä näin näitä osallistujamitaleita. Näitä mulla oli 15 kappaletta näitä Finlandia-maratonin maalissa annettavia osallistujamitaleita. Siinä on kymppiä maratonia ja muita matkoja on tosiaan juossut. Saattaa joku olla Hannenkin osallistujamitali, mutta näitä on tosiaan paljon. Sitten on tämmöisiä kylttejä, näitäkin olisi jossakin varastossa parkanossa muistaakseni lisää. Kyrökin maratonilta on tää JK on urheilijalegenda, tämmönen vähän niin kuin peltinen, tämmönen mitalin tyyppinen. Sitten on näitä niin sanottuja tusinamitaleita, tässä on isot määrät. En tiedä, pystyisikö näistä mitään tiettyä nostaa esiin. No, nämä eivät ole tusinamitaleita, nämä Forssan suvi-illan. Ihan hienon näköisiä, värikkäitä. 3 kertaa puolikkaalla ja sitten kerran kympillä. Ne, mitkä myöskään ei ole tusinamitaleita, niin on täällä karhuviestin mitallit. Näitä itse asiassa 15-16 kappaletta. Viimeisin viime keväältä oli se uusittu reitti. Karhuviesti, 44. karhuviesti, niin järjestysnumerossa, niin karhuviestimitaleita mulla on tosiaan se, oliko nyt sitten 16 kappaletta, 16 kertaa on osallistunut karhuviestiin. Sitten täällä on tämmöisiä, näihin en varmaan taakse millään saa edes mitään lappua, kun en muista missä kisoissa on on saanut ne. Voi olla JKU-järjestelmiä, pikkukisoja tai jotakin hölkkäkisoja. Ratakisoista vaihtelevasti on annettu mitaleita. SM-kisoista tietenkin, jos niitä on menestyksessä tullut, ne on tullut. Piirimestaruusmitalit on aina ollut. Niitäkään ei itse asiassa jaeta enää yleisten sarjan osallistujille. Sitten täällä on nämä vetskumitalit. Näitä on se, laskin taas nopeasti, 1, 2, 3, 4, 5. 6-7 kappaletta Suomen aikuisurheiluliiton, tässä lukee veteraaniurheiluliiton mitali. En tiedä, olisiko se muuttunut sitten aikuisurheiluliiton mitaliksi. Ei mulla varmaan sillä nimellä niitä vielä olekaan. Tuossa on aikuisurheiluliiton mitali. Nimi on vaihdettu, niin näitä en ole lähtenyt keräilemään. 30 alkaen olisi voinut osallistua. Käyn ehkä kerran vuodessa suunnilleen vetskukisoissa juoksemassa. Sitten täällä on tämmöisiä pieniä kylttejä. Nämä on niistä, mitä menin kesällä. Vein sinne kirpputorin, nappasin irti nämä kyltit. Näitä ei ollut, oliko ne 3 vai ne? 1, 2, 3, 5 kappaletta. Tämä on yksi tapa, että vie mitalit kirpputorilla, ottaa vaan nämä talteen. Ne huomattavasti vähempi tilaa vie. Sitten on täällä näitä, edelleenkin näitä
erilaisia mitaleita. IKU on joskus tämmöistäkin jakanut 4 mallista. Olisiko tää kuitenkin joku jostakin kisasta, eikä niinkään mikään tämmöinen huomionosoitus seuralta missään palkitsemistilaisuudessa. Tässä on nopeasti käytynä meikäläisen mitalit, mitä tuommoisesta laatikosta löysin sängyn alta. Laskeskelin yhteen, että sen 220 kappaletta olisi. Niitä on suunnilleen 96 vuodesta alkaen kertynyt ja kertyy edelleenkin ja näin poispäin. Mitä ajatuksia herätti tämmöinen katsaus mitaleihin? Jos haluat kommentoida, niin kommentoi. Laita peukkua, pistä kanavatilauksessa tilaa. Tässä olisi vaikka tämmöinen kunnon lätyskä. Tämä on Riikan puolimaratonin MM-kisojen yhteydessä jaettava tämmöinen osallistujamitali. Tämä on World Athleticsin mitali. Tämä on nyt sitten tuore ja hieno. Ei nyt tosiaan viimeisin Keurun syysorkka saattaa olla vielä sen jälkeen, mutta tämmöinen vähän komiamman näköinen. Ei ole missään erityisesti esillä ollut noin muuten. Ja tässä on tämä mitali. Mitalilla ja esiteltiin, ja tosiaan jos tykkäsit, niin peukkua ja näin pois. Vai morjesta!